Tervetuloa kaikille. Moi. Tänään puhutaan kierrätyksestä. Ja tässä on kierrätykseen liittyviä sanoja. No, mitä teille tulee mieleen? Mitä muita sanoja voisi liittyä kierrätykseen? Sanoja paperi, kartonki ja metalli ja roskis ja metallijäte, kierrätä. Joo. Energiajäte. No. Sekajäte. Joo. No, mihin sinä laitat roskat? Kierrätätkö sinä ja mitä sinä kierrätät? Olka, kierrätätkö sinä? Minä en kierrätä roskat, mutta minä lajittelen roskat. Joo. Mitä sä lajittelet? Minä lajittelen plastik ja metalli. Roskat ja paperi. Joo. No, Valeria, kierrätätkö tai lajitteletko sinä? Mä laitan roskat laatikon. Joo. Laitatko kaikki roskat? Myös mä kierrätän roskat. Joo. No, miten sinun kotimaassasi kierrätetään? Voisiko Api tai Dmitri kertoa? Minun kotimaassa ei kierrätä roskat, mutta en ole varma nyt, mutta minä muutin Suomeen noin 7 vuotta sitten. Joo. Ja mutta minä ajattelen, että se on hyvä, kuka ihmiset laittelevat roskat. Joo. Joo. No ehkä tästä, että minneköhän nämä kuuluisivat? No onko
Onko muovi, mitä kierrätetään vai lajitellaan? Muovi on kierrättää. Oi, ei, anteeksi, lajitella muovi. Joo. Kierrättää biojäte. Joo. No, kartonki ja paperi. Meneekö se jäteastiaan vai jätehuoltoon? Menee jäteasti. Joo, kyllä. Entäs ongelmajäte? Mitä on se? Meneekö se jäteastiaan vai jätehuoltoon? Jäteasti. Joo, voi. Ja lasi, kierrätetäänkö se vai lajitellaanko se? Laitella. Joo. Joo. Entäs metallit? Ehkä myös laitella. Ei tällä. Ja energiajäte. Olisiko se vaikka jätehuolto? Okei. Katsotaan mitä seuraavana. Joo. Mihin lajittelet? Tähän kuuluvat. Eli ruoantähteet, kuoret, teepussit, suodatinpussit, talouspaperit. Joo, kaikki menee biojätteeseen. Kyllä. Mitäs muuta biojätteeseen voisi mennä? Minä en tiedä, miten se puhuu. En tiedä. Joo. No muuta. Niinkö? Munan kuori. Joo. Joo, joo. Eli voi olla vaikka kananmunan kuori. Joo. Tai ehkä ihan vaan. Joo, kyllä mä ehkä sanoisin munan kuori. Kyllä. Entäs mihin nämä lajittelet? Eli vanhat sanomalehdet, pahvilaatikot, maitotölkit, pahvipakkaukset. Mihin lajittelet? Ehkä paperia. Joo. No mitä muuta
voisi olla? Biojäte? Ei. Ei, mitä muita voisi mennä kartonkiin tai paperiin? Vanhat kirjeet. Joo. Kirjat. Mä en tiedä, sanoitko kirjeet vai kirjat. Mutta molemmat, joo, voisi mennä. Varsinkin ehkä noi kirjeet. Joo. Oh. No entäs, mihin sä nämä lajittelet? Metallit. Joo. Metalli. No mitä muita? Tölkit, metallipakkaukset. Metallipuut. Anteeksi, mitä sanoit? Metallipullot. Joo. Kyllä. Eli niin kuin tölkit varmaan. No millaisia voisi olla? Mistä tulee metallia? Mistä ruoasta tulee metalli? Mikä ruoka on metallipakkauksessa? Konservi, säilyttää. Joo. Se olisi säilykkeet, kyllä. Kaikki säilykkeet. No, mihin lajittelet vanhat sähkölaitteet? Energiajäte. Mä en ole ihan varma. Tarkistetaan. Mitä on ongelmajäte? Luulen, että ongelmajäte. Joo. Näin mäkin sanoisin. Ongelmajätteeseen. No tässä on kuvia. Mihin sä nää lajittelisit? Voidaan aloittaa täältä ylhäältä. Joo. Ne on pulloja. Mihin lajittelisit? Lasi. Joo. Entäs tämä? Pakkaus. Tämä paperi. Olisiko paperikartonki? Entä sitten nämä? Ja paljon. Joo, niitä onkin monta. Vaikka täällä nurkassa. Biojäte. Joo. Kuuluvat biojätteeseen. Entäs tässä? Muovi. Joo. Kyllä vain. Olisikohan täällä jotain, mikä? No tämä. Tämä ehkä ongelmajäte. Joo. Kyllä. Nyt ollaan varmaan kaikkiin ryhmiin jotain saatu. No, mihin viet puutarhajätteet? Biojäteen. Mm-hmm.
Joo, voisi viedä biojätteeseen. No entä vanhat huonekalut? Vanhat huonekalut, ehkä ongelman jaloon. Voisi ehkä. En tiedä, onko se ihan oikea paikka. Anteeksi, mitä se on energiajäte? Joo, katsotaan. En tiedä, miten selittää. Energiajäte. Tässä. Eli esim. Kumi, paperipyyhkeet, styroksit. Sellainen, mitä ei voi laittaa ehkä muualle. Likaantuneet niin kuin pahvit. Ja puupakkaukset. Kiitos. Joo. No ehkä, voisikohan ehkä sinne ongelmajätteeseen, mutta voi myös kierrättää tai roskalavalle. Joo. Vanhat huonekalut, ehkä hieman hankalaa sanoa, siis vähän riippuu, jos on hyvässä kunnossa kierrättää. Tai torille pistä tai virkakaupassa torin pistä kyllä, voi viedä. No, tähän loppuisi materiaali. Voidaan vielä ehkä vähän keskustella. Katsotaan tässä. No, onko kierrättäminen helppoa teidän mielestä? Ei, se ei ole vaikea. Elikkä ei. Ei ole vaikea. Elikkä kyllä on helppoa. Joo. Joo. No. Mun mielestä ehkä ei niin kuin ole kovin helppoa, vaan on vähän vaikeaa, koska on paljon muistettavaa. Paljon muistettavaa. No onko teillä, katsotaan jos mä saisin, katson seuraavan. Onko teillä jäteastia taloyhtiössä? Eli näin, ehkä vähän helpommin muotoiltu. Jos asut kerrostalossa, onko teillä paikka, minne viedä roskat?
Minunas on kerrostalossa. Minulla on paikka, roskat paikka, mutta minulla ei ole kierrätä paikka, kierrätä minen. Joo. Kierrätyspaikkaa. Kierrätyspaikka. Kun minä olen käynyt Suomessa, sillä minun sukulaiset asuvat. Minä kierrätän roskaa. Joo. Niin kuin kun olet käynyt missä? Sinulla ei ole kierrätyspaikkaa, kun olet käynyt Suomessa. Luonnossa? Suomessa. Suomen. Finland. Suomessa. Joo. Suomessa. Vähän pätkii, anteeksi. Kuuliko joku muu paremmin? Missä on käynyt? Olka. Anteeksi, mitä? Niin, että kun sanoitko, että olet käynyt Suomessa? En ymmärrä. Ei se haittaa. Kuulin vain osan. Mut joo, roskapaikka. Ei se haittaa. Niin voi sanoa roskakatos, jos se on vähän niin kuin tällainen katos. Mm-hmm. Tai sitten se voi olla niin kuin, vähän niin kuin pieni talo, niin sekin on roskakatos. No, miten sinun kotimaassasi kierrätetään? Voidaan tähän keksiä vähän lisää vastauksia. En tiedä mistä. Olet kotoisin. Haluaisitko vaikka Lilia kertoa? Minun kotimaassasi. Joo. Ei kierrätetä. Oi, kierrätte. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Entäs Valeria? Joo. Kierrätetäänkö sinun kotimaassasi? Myös ei. Joo. Myöskään ei. No, palautetaanko siellä pullot? Onko teillä pantilliset pullot? Mitä se on? Pantilliset pullot. Suomessa, kun ostat pullon. Mä oon tiedäkin. Pullon palautusjärjestelmää. Joo, kyllä. Minulla ei ole. Joo, ei ole pullon palautusjärjestelmää. Kyllä. Suomessa on ihan hyvä, koska tulee paljon roskaa. Se on tosi tärkeä. Joo. No onko teillä sakkoja niin kuin siihen, että ei kierrätä? Tuleeko sakkoja, jos ei kierrätä? Ei sakkoja. Joo. Ei mun mielestä Suomessakaan, mutta joissakin maissa tulee. Mitäköhän muuta?
No, tuleeko kierrätykseen muuta mieleen? Tai onko jotain kysyttävää? Minä halusin kysyä. Minä näin, että Suomessa, jos sinä asut oma kotitalossa, sinulla on vain yksi yksi jätepaikka, sekä jäte. Joo. Onko totta ja miksi se on? Joo. Mun mielestä on vain yksi niin kuin jäteastia. Tai sitten voi olla useampi, riippuu missä asuu. Esim. Mä olen asunut paikassa, missä keskustassa oli kierrätyspaikka. Eli siellä oli esimerkiksi pahville ja laseille. Niin oli niin kuin sekajäteastia ja kaikki muu vietiin sinne keskustassa olevaan jätepisteeseen. Että omakotitalossakaan ei voi vain niin kuin olla niin kuin kierrättämättä, vaan silloin sun pitää viedä roskat erikseen jonnekin. Käykö järkeen? Onko teillä samalla tavalla? Anteeksi, minulla on kysymys. Onko iso laatikko jätekonti? Olenko oikeassa? Joo, on. Jätekontti tai kontti. Kyllä. Kiitos. Ja niitä voi tulla esimerkiksi, kun asut kerrostalossa, niin taloyhtiö voi tuoda jätekontteja, jätelavoja, kontteja, monta nimeä asukkaille. Joo. Olisiko muuta kysyttävää? Joo. Ihmiset täytyy maksua taloyhtiön, joo. Ai jätekonteista. Anteeksi? Niin pitääkö jätekonteista maksaa? Vai mistä maksaa taloyhtiölle? En ymmärrä. No jätekonteista ei tarvitse maksaa. Joo. Jos sitä kysyit. Kiitos. Anteeksi, mutta minulla esimerkiksi minulla on remontti. Minä tilan iso iso konteineri. Minun täytyy maksaa. Joo. Joo. Jos sinulla on remontti, niin silloin täytyy ja maksaa tuosta kontista tai voi viedä roska. Mikä se sana on? Ö,
ihan semmoiseen paikkaan, missä on paljon roskia. Se roska... no, paikkaan, minne roskat kerätään. Ja sekin siis maksaa. Tai tilata jonkun viemään. Jäte. Onko se lava? Ei. Sinne. Eli remontissa voi, tietääkseni, tilata tuollaisen kontin ja siitä pitää maksaa. Tai voi viedä jätteet sinne paikkaan, minne roskat kerätään, sekin maksaa. Tai tilata jonkun viemään ne roskat sinne ja sekin maksaa. Tai maksaa ainakin tilatakseni. Kiitos. Ja. Olisiko vielä kysyttävää? No, jos ei ole muuta kysyttävää, niin kiitos tämän päivän oppitunnista. Oli tosi mukava olla pitämässä ja toivottavasti osasin vastata kysymyksiin. Itse asun kerrostalossa, joten en tietenkään tee remonttia, joten jotkut kysymykset on hieman hankalia, mutta niin. Kiitos paljon. Kiitos oppitunnista. Kiitos. Moikka. Kiitos. Kiitos.